Tänä viikonloppuna punaista saa laittaa vähän sinistäkin päälle. Tai valkoista. Niin, sinivalkoista. Sitä ei aina tiedä, kun herää täältä, onko täällä lunta vai ei. Joo, kyllä täällä on mahtavat maisemat meidänkin hotellilla ja pelit on kulkenut, niin mikäs tässä. Ruokaa on aivan loistavasti koko ajan saatavilla ja maistuu hyvälle. Mikäs tässä, Sveitsi, hieno maa. Joo, oltiin kaikki 3 Kanada-pelissä ja varmaan niin kuin suurin piirtein, ei nyt ihan 10 maalia, mutta melkein yhdessä tehtiin. Plus-miinukset siinä pelissä oli ihan kivat, mutta tietysti ei ole pelkästään katsominen meidän hyvyyttä siinä, vaan täytyy katsoa myöskin tasoeroja Kanadaa vastaan. Että, niin se oli enemmänkin semmoinen vähän maalintekoharjoitus kyllä. Mikä se fiilis, kun pääsi oman kylän pojat vääntämään? Niin totta kai se on mukavaa ja helppoa tietää, missä liikkuu. Ja se peli on tietysti tietyllä tavalla tuttua. Osittain tietysti maajoukkojen valmennus ei haluakaan aina tehdä niitä tutuilla tavalla, vaan se, että pitäisi maajoukkojen tehdä se oma tapa myöskin, mutta mukavaahan se on. Joo, kyllähän se niin sanotusti helpommin löytyy aina niillä tutuilla tavoilla, mutta onhan täällä tosiaan monta hyvää pelaajaa, koko joukkue täynnä hyviä pelaajia, että kyllä se kaikkien kanssa kyllä löytyy, mutta mukavahan se oli pelata tuttujen kanssa. Päällimmäiset tunnelmat Sveitsistä on sellainen, että täällä vallitsee vähän niin kuin laatu joka puolella. Kaikki tehdään tosi laadukkaasti, niin vessan saippuat ja sun muutkin. Täällä on laatua ympäriinsä, että mukavahan täällä on. Keskustaa, välipäivää viettämään, ehkä jopa syömään jotain roskaruokaa. Mitä sä äijä? Mispä ei sitten suunnistettu? Meillä oli vähän niin kuin suunnitelmasti joku äkkäri tai Burger King, mutta suunnasta ei ole tietoa. Nämä on niitä salibändypelaajia, semmoisia niin kuin harvinaisia juhlahetkiä, että näistä pitää nauttia, että ei näitä montaa kertaa näihin kekkereihin pääse mukaan. Että nämä on hienoa aikaa. Totta kai hienoa on päästä kokeen tämmöisiä hetkiä, että toivottavasti tulee vielä lisääkin, mutta kyllähän nämä aika unohtumattomat on näin niin kuin ensikertalaisella. Was ist los? Se mä tein keemataan sen. Supercool. Polisari. Alle supercool. Nyt alkaa palast loksahtelee vähän kohdalle, että jollen aivan väärin muista, niin tuossa joku reilu vuosi sitten pelattiin täällä Zürichin rautatieasemalla salibändyä. Tänne oli rakennettu tuonne salibändykaukalo tuonne rautatien sisälle ja tähän tarinaan liittyy myöskin se, että painettiin bussilla 38 tuntia. Tämä liittyi siihen aikaan, kun tuhkapilven takia lentokoneet ei lentänyt. Ja 38 tuntia bussissa niin tekee hyvää jaloille ja mielelle, että se oli nautittava matka. Ja täällä pelattiin silloin. Täällä oli hyvä meistä.